No niin, morjes. Meillä olisi nyt tämän päivän potilas olisi tällainen Enerventin ilmanvaihtokone. Täällä on kaiken maailman putkia täällä koneen päällä. Tällainen yksinkertainen käyttöpaneeli on virtanappula täällä vaan. Tällainen härveli. Tässä on nyt semmoinen ikävä puoli, että tämä ei enää toimi. Tässä on tämä ohjauspaneeli, eli kun näkyy huonosti. Ja tuo salamakin heijastelee. Eli tuossa vilkkuu tuommoinen hälytys. Kolmio ja tää lukee, että tila A hälytys seis. Mennään valikkoon ja katsotaan hälytyksiä. Tää lukee palovaara poistoilma kuuma. Täältä seuraava palovaara tuloilma kuuma. Taas on palovaara poistoilma kuuma ja taas on tuloilma kuuma. Näitä hälyjä on täällä iso kasa ja niitä hälyjä ei saa pois päältä. Katsotaan mittauspuolta, niin täällä näkyy nämä lämpötilat on jotain aivan järkyttäviä. Niin tuo heijastuu ikävästi tuo lamppu tosta. Raitisilma on 48 astetta ja täällä on näitä muita tuloja ja poistoja. Jäteilma, eli mikä lähtee talosta ulos, on 68 asteista tämän mukaan. Tää on niinku aivan sekaisin tää kone. Ensin kun on tuo ylikuumenimishälytys päällä, niin tää pistää puhaltimet pysähdyksiin ja pysähtyy koko laite. Jos taas tänne koneen luokse, eli ei muuta kuin virrat poikki ja töpselit irti. Täällä on ylijännitesuojakin ollut koko ajan, ettei se sen takia ole hajonnut. Sitten muuta kuin käydään purkamaan tätä. Eksinköhän lähtee purkautumaan. Tässä on tää varsinainen huoltoluukku. Tässä on pari littaa ruuvia. Nää avataan. Eli tässä on tää huoltopuoli, mistä saa suodattimet vaihdettua ja putsattua tuon lämmönvaihtoon. Siitä lähtee tuo luukku. Napsitaan täältä vaan nämä ruuvit auki. Sehän aukeaa automaattisesti. Ota se vaikka tuonne päälle. Tässä on tää koko hieno hökötys. Eli me kun noita oireita tonne valmistajalle ruikutin, niin se ilmoitteli, että on varmaankin sökönä tää pääpiirikortti täällä. Karmean kallis vehe, melkein 700 maksaa tää kortti. Tässä alhaalla, tässä on käsittääkseni nyt toi puhaltimien joku nopeudensäädin purkki. Tää piirikortti nyt tosiaan sitten vaihdetaan. Ja jotta tää homma ei menisi aivan plörinäksi, niin minäpä merkkaan nää nyt teipillä nää johdot, ettei ne mene vääriin paikkoihin. Ja tuo on paneeli 1.
Täällä on joku kytkin kaaviokin. Tää on syönyt. Tää on nähtävästi joku ulkoisten lisälaitteiden kytkentä, että mihin ne laitetaan kiinni. Nyt olisi johtuja jo iso kasa irrotettuna ja laputettuna. Tässä on nämä ylimmäiset ruuviliittimet, niin näistä ei taivu johdot irti muuta kuin tämä kortti pitää ottaa pois paikalta. Niin ahdas väli tuolla. Mitä pitäisi irrota, kun täältä täällä on tällaisia muovinippeleitä, näitä pihtillä puristetaan ja sitten se kiskastaa se kortti pois siitä. Pitäisi onnistua näin ja sitten erotetaan nuo loput. Nyt on piirikortti näin irti. Otetaan tämä johto, minkä jo merkkasinkin. Pulla. No niin, nyt pitäisi olla kaikki piuhat irti ja laputettuna. Laskin, että tässä on näitä lappuja nyt yhteensä 21 kappaletta. Kannattaa laittaa nämä laput, tässä voi tulla muuta pientä säätöä näiden kytkentöjen kanssa tai voi hajota koko vehje. Revitään kortti pois. Näin. Ei tässä niinku silmällä erotu mitään, että mikä tästä olisi kärähtänyt. Jotain tässä on vikaa. Takaosakin on oikein hienosti lakattu. Ei pitäisi mikään vaikuttaa siihen, mutta joku tän on nyt rikkonut. Ehkä se on se suunniteltu vanheneminen, kun tuli 10 vuotta täyteen, niin sitten se hajoaa. Eli vanha kortti ja täällä on tämä uusi. Täällä on joku asennusohjekin. Kuka ohjeita tarvitsee? Näyttää suht paljon samalle kuin tämä vanhakin. On täällä jotain eroa, mutta ehkä nämä sopii paikalle. Täällä on mustia nämä liittimet, kun täällä on US on valkoisia. Aika samalta näyttää täältäkin. Itse asiassa tässä uudessa on säästelty lakka. Jos tästä kuvasta nyt erottuu, niin tässä näkyy tuollaisia raitoja. Tämä ei ole kokonaan kunnolla lakattu. Kun katsoo tätä vanhaa, niin tämä on täysin sileä lakkapinta. Uudessa on niinku
osittain lakattu ja osittain ei. No, ehkä se asia saa ajaa. Ja nyt laitetaan tää uusi kortti ja pujotellaan se tänne. Ja tässä on se sama homma, että nämä piukat kannattaa laittaa ensin paikalla ennen kuin kortin työntää sinne reikään, kun näitä on hankala muuten pujotella. Noinikkeesti. Sitten aletaan katsoa näitä minun kuvia, että nämä tarttuu yhteen. Tämä on ylimmäinen L. Tuo reikä. Nyt on nähnyt miten kiva meisseli. Tällainen. 2 päin. Täältä löytyy erikokoiset ristipäät ja littapäät. Siinä on niin 4 eri kokoista meisseliä, 2 littana ja 2 ristipäätä samassa. Näppärejä vielä voi laittaa vaikka rintapieleen taskuun. Täällä on hyvä ruuvalle. Alkaisi olla kaikki piukat täällä. Ja tuo näyttöpaneelin johto tuonne. Nyt se olisi siinä kunnossa, että lyödään virtapiuhat kiinni. Katsotaan mitä käy, jos kääntää virtanappulaa. Lähti tuo lämmö talteenoton systeemit pyörimään. Takimerkkivaloja tänne syttyy. Tuo ilmapuhalin lähti päälle. Nyt tuli poistu. Tää on tuloilma. Puhaltimet lähti pyöriin. Tässä on nyt elon merkki. Pannaan sitä sammuksia ja laitetaan kone kasaan. Sähkökaavi on vielä tänne. Näin se on nipussa. Huoltoluukku kiinni. Toinen luukku takaisin saranoille. Tästä on näin päin. Virtapäät.
Sitten katsotaan tämä valikkopuoli. Enemmän pitää olla sisään tulevan lämpötila. Noin. Ja tämä oli noin 70 ollut tämä puhaltimen teho. Tuo näyttää, että lämmön talteenottokenno pyöri. Ai mitenhän tuo salasana nyt? Onko se tää sama kuin oli vanhassa? Katsotaan. Joo. Taustavalo päälle, että tää näkyy sitten aina. Noin, nyt se pelaa niin kuin pitää.